Nyt voitte miettiä, kaivella ne paperin kulmat, mihin te laitoitte niitä muistiinpanojani esille ja pohtia. Marjukka Aaltonen Kiipulaavirestä. Kiitos, tosi mielenkiintoisia uutisia. Tässä innostuu ihan valtavasti. Eli näitä me uudistuksia ollaan palveluntuottajat toivottu ja nyt ne sitten on ihan tässä käsien ulottuvilla. Sillä tavalla nämä muutokset, niin itse mietin, että myöskin palveluntuottajana, niin meillä on tärkeä tehtävä huolehtia, että meidän henkilöstö on mukana näissä muutoksissa. Että vaikkapa toi, että palvelukuvaus sivumäärä muuttuu, pienenee tosi radikaalisti, niin kuntoutuksessa ehkä on totuttu siihen, että on paljon erilaisia ohjeita, joita työntekijä noudattaa. Ja siinä mielessä tämä näin, että nyt me päästään sitten näyttämään osaamista ja ammattitaitoa ihan siellä työntekijäkohdalla, mutta se vaatii myös sitä tukea meiltä palveluntuottajien johdolta ja esimiehiltä. Sitten tuohon akvaraportointiin liittyen, niin viime vuoden syksyn tilaisuudessa kysyinkin, että toivottavasti me palveluntuottajat saadaan näitä valtakunnallisia tietoja sekä ihan palvelukohtaisia niin aikaisemmin, että me voidaan hyödyntää sitten niin kuin omien tietojen vertailussa, että miten me sijoittaudutaan ja kehitetään ja parannetaan omaa toimintaa. Tosi hyvä uudistus, että saadaan tämmöinen julkinen väline siihen. Sitten mulla on kysymys tuohon sähköiseen hakemiseen. Mä ehkä kuuntelin huonosti Tuulaa, mutta tarkoittaako se sähköinen hakeminen sitä, että myös päätös tulee sähköisenä ja ihan palveluntuottajalle asti saadaan sähköiset päätökset eikä kirjallisia tai niitä postiversioita? Joo, tosiaan se sähköinen hakeminen, meillä on nyt järjestelmän määrittely siinä. Osaatko Riikka sanoa, kuinka pitkälle se menee? Tuleeko siinä palveluntuottajalle asti? Sä oot ollut ehkä enempi siinä mukana, niin osaatko kertoa? Vai onko, tiedetäänkö sitä vielä, mitä kaikkia? Mutta se on tosiaan, se määrittely on siinä jo aika pitkällä. No niin pitkälle, kuuluuko tämä? Ei. Lähemmäksi vaan sulta. Elikkä niin pitkälle me ei päästä vielä ainakaan tässä vaiheessa valitettavasti. Elikkä meillähän on monissa etuuksissa jo Kelassa sähköinen hakeminen ja tätä kuntoutusta me ollaan odotettu todella kauan, että saadaan se sinne mukaan joukkoon, mutta se ei tarkoita vielä sitä, että me saataisiin myöskin tämä sähköinen yhteys palveluntuottajien ja Kelan välillä, mikä on meidän toiveissa kyllä vahvasti mukana, mutta että vielä tässä vaiheessa sitä ei saada. Ja voisin tässä kohdassa vähän täydentää tuota Tuulan viestiä siitä, että suullinen hakeminen on tullut nyt tämän vuoden alusta käyttöön, niin sen verran tarkennan sitä, että se on hyvin vielä tällaista. Meillä me tarvitaan, että se suullinen hakeminen mahdollistuu asiakkaille sillä tavoin, että he voivat toivoa suullista hakemista. Se edellyttää, että me saadaan tämä sähköinen hakeminen mahdolliseksi, jolloin se onnistuu. Mutta ollaan otettu tällaisena karvalakkimallisena, nyt vähän niin kuin harjoittelun mukaan, eli haastattelun yhteydessä voi Kelan kuntoutusratkaisutyöntekijä ottaa yhteyttä asiakkaaseen ja täyttää sen lomakkeen. Mutta se vaatii vielä niin paljon tämmöisiä vippaskonsteja, että me saadaan se tuonne meidän järjestelmiin, niin tässä vaiheessa se menee vielä näin. Ja esimerkiksi niin kuin näiden nuorten osalta, jotka hakee ilman diagnoosia meiltä kuntoutusta, niin heidäthän kaikki haastatellaan, niin siinä ei sitten erikseen tarvitse enää ruveta mitään lomakkeita täyttelemään, vaan ne kaikki hoidetaan siinä samalla kertaa sitten. Mutta kun nämä järjestelmätyö, kun tämä on iso talo, tässä on, meitä on paljon, meitä on yhden pikkukaupungin verran työntekijöitä täällä ja etuuksiakin on paljon ja järjestelmiä on valtavasti, niin tämä aina ottaa aikansa, kun me saadaan näitä järjestelmätyötä eteenpäin, mutta nyt meillä on hyvä tahtotila ja mahdollisuus viedä näitä IT-järjestelmiä myös kuntoutuksen osalta eteenpäin. Ja myös tämän suora päätöksen osalta, eli ajatusta siitä, että voitaisiko joitakin palveluita, esimerkiksi näitä harkinnanvaraisia kursseja, tehdä niin, että se terveydenhuollon vastaanotolla katsotaan, että tässä olisi sopiva kurssi ja siinä saman tien tehdä sitten se päätös. Ja sitä ollaan, meillä on nyt pari kertaa sitä kokeiltu, oli se koppihanke silloin vuonna 2016 ja nyt OTE-hankkeessa kokeiltiin myöskin ja todettiin, että hyvä juttu.
ja tätä pitää viedä eteenpäin. Mutta sekin vaatii järjestelmän, ja se on siellä järjestelmä työ tai hankesalkussa mukana. Mutta katsotaan niitä aikatauluja, milloin se on, saadaan sitä sitten eteenpäin. Mutta sitten lisää kysymyksiä, kommentteja täällä. Mikrofonia. On sulla mikki, ole hyvä. Mä oon Medifamiliasta Tiina Tirkkonen. Elikkä tähän palvelukuvauksen muutokseen liittyen. Elikkä se on varmaan ihan tervetullut, että siihen tulee väljyyttä. Mutta tietysti asiakkaan kannalta miettii sitä, että miten Kela varmistaa laadun. Lisääntyvätkö auditoinnit vai miten menetellään? No, tämä onkin semmoinen iso juttu, että meillä on samanaikaisesti, mitä ei tässä ehkä vielä tuotu esille, niin menossa tämän laadun uudistamisen kehittäminen. Eli me katsotaan nyt kokonaisuudessa sitä asiakkaan prosessia, mitä tietoa me saadaan ihan sieltä alkuvaiheesta, ihan sinne hamaaseen tulevaisuuteen, ihan sen kuntoutuksen jälkeen. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että meidän seurannan kaikkinensa pitää muuttua. Meidän työskentelytapojen pitää muuttua, eli niin kuin Tuula sanoi, että tehdään enempi myös yhteistyötä teidän kanssa. Ja myös se, että kyllä niin kuin mitä tietoa me saadaan sitten asiakkailta myöskin. Ja asiakkaille, meillä on tavoitetila myös, että kun tämä palvelukuvaukset uudistuu, niin asiakkaille tulee myös palvelulupaus. Eli missä me kerrotaan, että olet tämmöiseen palveluun nyt pääsemässä ja voit odottaa tältä palvelulta tätä ja tätä ja tätä. Ja sinulla on myös nämä omat velvollisuudet tähän palveluun liittyen. Eli tämmöinen asiakkaan palvelulupaus tulee myös tähän. Ja sitä vasten me peilataan myös tätä laadun seurantaa. Eli esimerkiksi siellä on hyvät kuntoutuskäytännöt, jota pitäisi noudattaa, niin siihen liittyen me tullaan sitten kysymään sitä ja seuraamaan sitä, että toteutuuko ne hyvät kuntoutuskäytännöt. Toki se auditointi on yksi, mutta myös se, että kokonaisuudessaan meidän kuntoutuksen ryhmien työskentely tulee muuttumaan. Me tullaan tekemään ajantasaisemmin ja matalammalla kynnyksellä yhteistyötä. Että ei vasta siinä vaiheessa, kun asiat on mennyt huonosti, vaan koko ajan. Ja se muuttaa meidän työskentelyä huomattavasti tämä kaikkinensa. Ja kun se palvelukuvaus kun muuttuu ja se on kuvattukin niin päin, että mitä asiakkaan pitäisi saada, ei se, että mitä teidän pitää tehdä, vaan te sitten itse voitte keksiä, miten te sen teette, mutta se, että mitä se asiakas saa. Ja sekin on aika yleisellä tasolla. Ja se haastaa, se on ihan totta, se haastaa ihan eri tavalla sitä tekemistä myöskin. Että me ei sanota, että näin ja näin monta kertaa pitää tehdä, näin ja näin se pitää tehdä. Teillä on se osaaminen ja te teette sen hyvin. Me tiedetään se. Tuula, kommentoi lisää. Oikeastaan tästä tuotteistamisesta tulee iltapäivällä puheenvuoro, joo, niin toivoisin, että nämä kysymykset jätettäisiin sinne, koska Riikka tulee kertomaan siitä sitten tarkemmalla tasolla ja sen jälkeen te pystytte vähän eri näkökulmasta myös kysymään asiasta. Joo, tehdään näin. Täällä on seuraava puheenvuoro. Kiitoksia. Leila Salonen Suomen kuntoutusyrittäjistä. Kommentoisin johtaja Kari-Pekka Mäkilohiluoman esitystä. Valitettavasti hän lähti, mutta toivottavasti viesti menee hänelle perille, että olen täsmälleen samaa mieltä ja Suomen kuntoutusyrittäjät on täsmälleen samaa mieltä siitä, että sote-ratkaisussa kuntoutuksen osalta meitä oikeasti pelottaa tämä, että sote ei saa hajauttaa tätä tietoa. Ja ihan niin kuin Kari-Pekka Mäkilohiluoma tuossa kertoi sen huolensa siitä, että tuleeko meille nyt 18 erilaista mallia toteuttaa kuntoutusta tänne Suomeen. Toivottavasti ei, ja siihen tulee sitä valtakunnallista ohjeistusta tarkemmin kuin mitä sinne lakipykäläehdotuksiin on tällä hetkellä kirjattu. Eli meitä todellakin huolettaa se, että tässä uudessa tulevassa, mahdollisesti tulevassa mallissa saako ihminen sitä kuntoutusta ylipäätänsä ollenkaan ja saako se erilaista kuntoutusta Lapissa kuin täällä Helsingissä tai Pohjanmaalla. Eli ei saa tulla tämmöistä kirjavuutta. Ja tähän liittyy sitten tämä asiakasseteli-käytäntö, mikä sinne lakiesityksiin on kirjattu, ja henkilökohtainen budjetti. Nämähän on ne pienten palveluntuottajien mahdollisuudet olla mukana näillä markkinoilla tässä uudessa mallissa, mikäli se toteutuu. Eli se valinnanvapaus pitää sinne sitä kautta tulla. Ja nähdään vielä sekin, että maakunta on järjestäjä ja sitten palveluntuottajat tuottaa ne palvelut. Eli se kommenttina, eli Kari-Pekka Mäkilohiluoma puhui tuossa viisaasti sote-näkymistä. No sitten Tuula Ahlgrenille erittäin mielenkiintoista ja erittäin suurella
mielihyvällä otetaan vastaan tämä rekisteröitymismenettelyn siirtyminen. Se poistaa ne ongelmat näistä kilpailutuksista, joiden kanssa ollaan tässä nyt eletty ja eletään. Ja sitten erittäin suurella lämmöllä odotetaan tätä hyvän kuntoutuksen tukipalvelua, eli sitä vuoropuhelua palveluntuottajien kanssa. Se on äärimmäisen tärkeä juttu ja toivottavasti toteutuu nopeasti. Kiitos. Kyllä jaamme sen huolen siitä, että miten taataan se yhdenvertaisuus sitten jatkossa. Ja, että kyllä sellainen valtakunnallinen saatavuus palveluissa pitäisi taata, mutta me viemme Kari-Pekalle terveisiä. Sitten, olepa hyvä. Joo, mä oon Outi Töytäri Tehystä. Kiitoksia näistä esityksistä ja tästä lupauksesta, tästä muutoksista tulevaisuuteen. Ne kuulostaa kyllä tosi hyvältä ja on tosi tärkeää, että sitten palveluntuottajat edustajineen on sitten mukana niissä prosesseissa koko ajan, että ne tulee sitten toimiviksi. Mä nappaan vielä tuosta, mitä Leila äsken sanoi tästä sote-uudistuksesta ja kuntoutuksen asemasta siitä. Olen itsekin siitä ja Tehy siitä tosi huolissaan. Ja mitä ministeriö, STM:n viestitkin on, että laki ei ohjaa ja säätele kuntoutusta tässä sote-uudistuksessa, vaan ne on maakunnat, jotka itse sitten päättää, että miten se asia hoidetaan. Ja silloin se oikeasti tarkoittaa, että tulee nämä eri mallit ja eriarvoisuutta. Ja nyt ajatellen sitten tätä Kelan kuntoutusasioita, niin niillä on kuitenkin vaikutus sitten siihen niihin mallien muodostumiseen, mitä sinne maakuntaankin tulee. Ajatellen nyt sitten tätä rekisteröitymisasiaa ja muuta tällaista, että näillä on laajempaakin merkitystä kuin pelkästään sitten niiden Kelan asiakkaiden ja palveluntuottajien näkökulmasta. Että huolta siitä on. Kolmanneksi vielä. Tässä viimeisessä esityksessä oli näistä asiakkaiden palautteista. Ja siinä vaan heräsi mieleen, että voisiko sitä ja uudistaa vähän samalla lailla kuin täällä on nyt näitä muitakin uudistuksia, että se tulisi sellaiseksi ajantasaiseksi ja nopeaksi, että jos palautteen saa 2-3 kuukauden päästä, niin tuskin enää muistaa, mitä sinne on kirjoittanut ja mistä asiasta. Et jos ajattelee vaikka antaa palautetta jonnekin hotellille tai niin johonkin muihin palveluihin, että sen saisi semmoiseksi, ei nyt ihan suoraan chattimuotoiseksi, mutta kuitenkin, että se olisi ajantasaista ja siihen pystyisi sitten heti vaikuttamaan. Tällaisia terveisiä. Joo, kyllä varmasti näin. Ja me puhutaan tuossa iltapäivällä, meillähän tätä asiakaspalautetta tullaan keräämään vähän eri tavalla myöhemmin, kun tämä tuotteistaminen ja rekisteröinti muuttuu. Siinä on varmasti monta syytä, minkä takia se aika on noin pitkä, koska meidän pitää palveluntuottajilta kysyä näitä asioita, mutta Tuula haluaa kommentoida. Joo, siinä on tietty muodollinen aika menee siihen, kun me joudutaan kysymään lupa asiakkaalta lähettämään palveluntuottajalle. Eli tässä on aina jokaiselle annettava pienet vastausajat ja siitä se sitten syntyy se, että usein se 2 kuukautta minimi, missä saadaan ikään kuin nämä muodollisuudet tehtyä. Silloin, jos tämä tulee sähköiseksi kaikilta osin, kaikki sujuu varmasti nopeammin. Ja todellakin uudenlainen asiakkaan niin kuin palautteen seuranta on myös tulossa tähän. Katsotaan sitten, miten sen kanssa tehdään, että jääkö kuitenkin tämän tyyppinen käsittely, jossa tehdään yhteistyötä sekä asiakkaan että palveluntuottajan kanssa niin kuin palautteen jälkeen. Kiitos. No niin, ja sitten lisää kommentteja, ajatuksia, kysymyksiä. Onko sieltä Twitterin kautta, kun minä en näe tuonne taululle, onko yhtään kysymystä? Hanna, ei ole. Joo, sitten siellä keskellä. Ensin oli varmaan täällä, sitten Oili sen jälkeen. Joo, Minna Räisenä, Nojapalo Kiipula Averesta. Mä haluaisin kommentoida tuohon suulliseen hakemiseen, että mikä on siis älyttömän hyvä asia ja muutenkin nämä uudistukset hienoja, mutta siinä olisi varmaan hyvä nyt sitten palveluntuottajia kanssa vähän käytännön konkretiasta kuunnella ja ottaa meidänkin ajatuksia siitä esille, että
ainahan nämä ei mene ihan niin kuin hienosti siinä suunnitelmassa on kuvattu, että nyt jo on ilmennyt sitä, että ei ihan kaikki asiakkaat kuitenkaan haastatella, ja se ei ole ehkä niin tarkasti kuitenkaan se kuntoutujan tilanne siellä Kelassa käytynä läpi, kun ne sitten tulee sinne meille. Että aika paljon nyt jo näkyy, että ohjautuu sitä asiakkaat vähän niin kuin väärään palveluun, etenkin tuon TEAKin osalta nyt lähinnä ne kokemukset. Että siinä olisi varmaan ihan alusta lähtien, jos saataisiin hyvää vuoropuhelua aikaiseksi, niin me saataisiin kehitettyä sekin yhdessä niin kuin semmoiselle ihan toimivalle ja hyvälle tasolle. Eikö se näitä nuoria ilman diagnoosia vai diagnoosilla? Joo, ilman nuoria ilman diagnoosia pääasiassa. Joo, kyllä se pitäisi haastattelu tehdä. Me nyt tarkistetaan tätä meidän puolella, tätä ohjeistusta sitten meidän. Onko sellaisia tilanteita, että teille haastateltu ollenkaan tai huonosti? Siis. Joo, tulee ihan sille, tämä tulee tietysti meidän kuntoutujien taholta tämä tieto, mutta että heillä ainakin, että heitä ei ole haastateltu välttämättä se on, siihen, vaan se on niin kuin ohjattu ikään kuin palveluun. Mutta oikeastaan mulle avautui tämä nyt, kun tässä tuli tämä laajuus, että kuinka iso tämä Kelan organisaatio ihan oikeasti on, ja teillä on ihan valtava määrä työntekijöitä, niin varmaan niin kuin se, myös se viestin sisällä se viestin perille meno, niin ihan kaikilta yksityiskohdilta on varmaan haasteellista. Joo, meitä on yhden pikkukaupungin verran. Voitte kuvitella, miten se organisoidaan, semmoinen pienen kaupungin toiminta, niin täällä on pikkukyliä sitten nämä omat etuutensa. Mutta siinä tietenkin voi olla niin, että jos on ajateltu, että on etsivässä nuorisotyössä tai ohjaamossa selvitetty hyvin se tilanne, niin silloin voi olla, että ei ole meidän käsittelijä niin perusteellisesti haastatellut, koska sitä keskustelua on käyty ohjaamoiden kanssa, ettei moneen kertaan käydä samoja asioita läpi, mutta jossakin se pitää käydä, ettei ihan voi lähteä niin, ettei missään ole haastateltu. Mutta me otetaan tämä pallo vastaan ja pohditaan tätä tuolla meidän ammatillisessa tiimissä. Mutta sitten Oili, ole hyvä. Oili Alatulvinen Vervestä. Mä oon jo aikaisemminkin monessa tilaisuudessa jo kovasti kehunut tämän Kelan ketterää meininkiä. Ja kaikki muutkin näyttää siltä, että ollaan kaikki aivan ihastuksissaan siihen, että oikeaan suuntaan mennään. Toki siinä välillä tietenkin kaikenlaisia kompasteluja meille kaikille tulee, mutta suunta on ihan oikein. Tuosta jatkan vielä tuosta asiakkaiden näistä palautteista, meidän kuntoutujapalautteiden käsittelystä, niin tuossa Arita sanoi, että ne on kasvanut kovasti ja 107 oli nyt tänä vuonna tai viime vuonna. No entäs mitä sitten, jos niitä on 107 sijasta 1700 tai 17 000? Että se varmaan, kun avataan näitä kanavia, niin mä oon ihan varma, että niitä tulee paljon. Ja niitä on hirveän monen tasoisia, just siltä tasolta, että oliko ruoka hyvää ja oliko liikaa suolaa vai liian vähän suolaa. Että millä tasolla näitä voitaisiin niinku luokitella, että milloin ne tulee niinku palveluntuottajille aina sitten tällä pitkällä prosessilla. Ja milloin sitten niinku sitä voitaisiin avata nimenomaan tämmöiseksi, niin kuin täällä edellinen puhuja sanoi, että se tulisi semmoista normaalia asiakaspalautetta, johon voitaisiin nopeasti palveluntuottajan taholta sitten vastata. Tätä kannattaa varmaan miettiä. Sitten toinen kommentti sitten tähän kuntoutuksen hyödyn arviointi. Tämä on hirveän laaja ja niin kuin haastava juttu, ja tämä on nimenomaan varmasti meidän kaikkien etu, että nämä kuntoutuksen hyödyt, mihin me kaikki palveluntuottajat uskotaan, että me tehdään hyödyllistä työtä, ja meidän kuntoutujat saa valtaosin hyötyvät näistä meidän palveluista. Niin se täytyy tulla esille myös numeroina ja tämmöisinä tuloksina. Mutta nämä mittarit on myös aika haastavat, että nythän on valittu tietyt mittarit, mitä seurataan tässä Akva-kuviossa. Ja ne on ihan hyvät mittarit, mutta osin palveluista, varsinkin tässä ammatillisella puolella, mitä itse mietin, niin että tuoko ne oikeasti ne hyödyt, niin kuin sillä tavoin esille. Ehkä se olekaan näiden mittareiden kautta, ehkä se pitää tullakin jotakin muuta kautta, mutta jos ajattelee ammatillisen kuntoutuksen palvelua, niin se lopputavoitehan on nimenomaan se, että sieltä syntyy semmoisia suunnitelmia, jotka johtaa sinne työhön. Niin saadaanko me tavallaan ne tulokset esille, että syntyykö niitä suunnitelmia, pystytäänkö me auttamaan niitä ihmisiä sinne työhön ja oikeille poluille, oli ne sitten niitä nuoria tai sitten vähän varttuneempia. Niin mä en tänään varsinaisesti kysymyksiä, ehkä vähän kommentteja. Että. Kiitos. Joo, se on varmaan totta. Nämä mittarit päätettiin silloin muutama vuosi sitten.
Ja kun siinä kriteereinä oli sit se, että kun ne pitää olla ilmaisia ja ne pitää olla testattuja ja toimia verkostossa ja sitten ne pitää olla sillä tavalla geneerisiä, että ne käy meidän kaikkiin palveluihin ja sen takia se elämänlaatumittari, sitä arvioitiin yhdessä toimijaverkoston kanssa silloin, että mikä elämänlaatumittari esimerkiksi me otetaan ja arvioitiin ne olemassa olevat mittarit ja suositus oli tämä, mikä meillä nyt on käytössä, mutta me on myös keskusteltu siitä, että meidän pitää varmaan tässä kohtapuoliin myös ruveta pohtimaan uudelleen niitä mittareita. Lisätä sinne ehkä jotakin ehkä ottaa pois. Liikaa niitä ei voi olla. Ja sitten myös kun tähän rekisteröintiin ja siihen liittyvään asiakaspalautteeseen, niin tulee myös jotain kyselyjä ja jonkinlaisia seurantoja, niin meillä ei voi olla kauhean monenlaisia kyselyjä jatkossa. Meidän täytyy niitä pohtia. Ja sitten tässä tulee tämä sote-tietokanta vielä, minkä Sari toi esille. Koska sote-tietokantaan nyt ollaan pohtimassa yhtenäväisiä mittareita, esimerkiksi asiakastyytyväisyyden mittaamiseen. On ajateltu, että kaikkeen hoitoon tulisi joku tietynlainen mittari. Kuntoutuksen mittareita ei ole vielä pohdittu. Mutta meidän täytyisi miettiä, että me ei lähdetä tekemään jotain ihan omiamme, vaan ne pitäisi olla samat. Se olisi aika makeeta, kun saataisiin sieltä hoidosta ja kuntoutuksesta ja mitä sitten sen jälkeenkin, niin vaikka TE-hallinnassa, meillä olisi kaikilla samat työvälineet, pystyttäisiin seuraamaan. Ja toi, mitä toitte esille, että syntyykö ammatillinen suunnitelma, niin se on yksi semmoinen niin kuin tulos siihen. Sitä me ei tällä hetkellä näistä meidän muuttujista nähdä, olisiko meillä siihen liittyen sitten joku seuranta myöskin, että on erilaisia asioita erilaisiin palveluihin liittyen, että meidän täytyy tätäkin ehkä osana tämän AKVAn kehittämistä niin pohtia näitä mittareita uudelleen. Siinä on myös sellainen toinen puoli, että jos me nyt vaihdetaan niitä mittareita, niin me ei voida vertailla siihen vanhaan aineistoon, mikä meillä oli ajatuksena, että ehkä hetken aikaa mennään vielä näillä, mutta me on sitä keskustelua aloiteltu jo, että meidän pitäisi pohtia myös näitä mittareita uudelleen. Eikö PDI haastaa sillä tavalla, että se ei kaikkiin palveluihin sovi ja sitä voisi olla jotain muitakin sellaisia mittareita. Varsinkin nyt kun nuorten määrä varmaan tulee lisääntymään, niin nämä ehkä ihan kaikki natsaa siihen. Mutta sitten Tuula. Siihen ensimmäiseen, mitä Oili otit esille, niin haluaisin sanoa sen, että sitten jos mennään siihen rekisteröitymiseen, niin siihen koko järjestelmään tulee sisältymään myös asiakkaan palauteosio, jossa jokainen asiakas antaa niin kuin tietyllä sapluunalla, ei tiedetä vielä tarkkaan mitä se on, mutta joka tapauksessa palautteen siitä kuntoutuksesta, jossa on ollut, jonka kautta ne tulee kanavoitumaan tietyllä tavalla, mutta tunnistan tämän, että mahdollisuudet siihen, että asiakaspalautteiden määrä kasvaa, niin ovat kyllä ilmeiset, mutta että luulisin, että tätä kautta ne sitten tulevaisuudessa pääosin kanavoituu. No niin, olisiko vielä jotain ajatuksia, kommentteja, mitä muuta pitäisi kehittää? Meillä on aika iso tämä kehittämissalkku tällä hetkellä, että ihan tähän hetkeen me ei, mutta tuonne tulevaisuuteen, mitä vielä pitäisi tehdä? No juu, Esko-Priia, mä oon tuolta Kelan läntisen vakuutuspiirin alueelta, pienestä kunnasta, fysioterapiatuottaja, 34 vuotta ollut alalla. Niin mä kysyisin soteen liittyen, kun sitä maakunnissa kehitetään, meilläkin Satakunnassa, käsitykseni on sellainen, että siellä on julkisen puolen edustajia, poliitikkoja, jonkunnäköinen tiimi, joka sitä sotea maakunnassa kehittelee, niin mulla on sellainen mielikuva, että Kelalla on ehkä paras käsitys meistä palveluntuottajista noin valtakunnallisesti ja maakunnallisesti. Ja tietysti kuntoutusyrittäjillä on myöskin tietoa, mutta minkään näköistä yhteydenottoa tähän mennessä ei ole ollut tai kutsua mihinkään palavereihin tai mitään tietoa. Eilen sain ensimmäisen sähköpostin, jossa kerrottiin, että kuntayhtymä haluaa myöskin yksityisen palveluntuottajan tiedot johonkin sivuille. Ikinä ennen ei ole ollut mitään sellaista, mitä olisi jaettu niin kuin sieltä kautta meidän alueen asukkaille. Onko Kelalta kysytty jotain liittyen siis tähän soten suunnitteluun
että mikä osuus voisi olla yksityisillä palveluntuottajilla tuottaa näitä palveluita. Jotenkin tuntuu, että on vähän unohdettu. No, vakuutuspiirithän meillä tekee paljon näiden tulevien maakuntien kanssa yhteistyötä. Ja suoraan tuohon kysymykseen meillä ei ainakaan niin kuin sellaista suoraa yhteydenottoa tai paljon maakunnilta tullut kuntoutuksen osalta. Mutta se varmaan liittyy myös sit siihen, että tämä kuntoutuksen jatkossa käy, että nythän on se kuntoutuskomitean ehdotus, että vuonna 2025 aikaisintaan arvioidaan sitä kuntoutuksen vaativan lääkinnällisen kuntoutuksen ja kuntoutuspsykoterapian siirtämistä maakunnille. Ja ministeriö varmaan olisi paras vastaamaan siihen sitten, että miten tätä valmistelua on viety eteenpäin, mutta ja siihen liittyy myös se, että sitä ennen ensin pitäisi maakuntien olla aloittanut ja sitten katsottaisiin, miten he sen nykyisen vastuullaan olevan kuntoutuksen järjestää ja sitten sen jälkeen olisi ne kokeilut ja sitten vasta tehtäisiin päätös siitä, että siirretäänkö nämä kahden lakipykälän alla olevat palvelut sitten maakuntiin. Niin varmaan se myös liittyy tähän, että ajatellaan tällä hetkellä varmaan siinä valmistelussa sitten niin, että tai tämä on niin kuin minun henkilökohtainen ajatukseni, että ajatellaan vielä, että kun nämä asiat on niin keskeneräisiä, niin senkään tiimoilta ei sitten ole oltu yhteydessä. Mutta kyllä sen mä tiedän, että meidän vakuutuspiirit tekee kyllä yhteistyötä tulevien maakuntien kanssa. Tuula. Joo, oikeastaan kysyn Seija, että eikö niin, että nyt on meneillään kuitenkin semmoinen selvitystyö tästä kuntoutuksen kokonaistilanteesta, jossa on myös näiden yksityisten palveluntuottajien osalta tehty ainakin, en tiedä onko kattavasti, mutta osittain kyselyä ja se lienee tulossa tässä keväällä jossain vaiheessa. Joo, kuntoutuksen toimialayhdistys on teettämässä tämmöistä yhteistyössä, siinä on useampi toimija, niin on teettämässä tällaista selvitystä, ja se pitäisi valmistua tässä keväällä. Kela on siinä yhtenä kumppanina mukana. Kiitoksia. Ihan lyhyesti kommentoin tuon, mitä Esko Priia sanoi. Täysin totta puhuit. Tämä maakuntavalmisteluhan on nyt parhaillaan menossa. Mehän tiedetään, että siellä on satoja ihmisiä sote-valmistelutyötä tuolla maakunnissa. No nythän TEMMI, eli työ- ja elinkeinoministeriö ja Sitra järjesti tämän sote-ottamokiertuen. Alkoi syksyllä ja jatkuu vielä nyt ensi viikolla on täällä Helsingissä, eli Uudenmaan alueella, sekä sitten tuolla Turussa on 28. päivä. Ja siellä on paikalla olleet maakuntavalmistelijat ja siellä on paikalla olleet Suomen yrittäjät ja sitten me toimialajärjestöt, LPYt ja näin, RYt ja kuntoutusyrittäjät, joka ainoassa tilaisuudessa. Ja se meidän tehtävä on ollut siellä niin kuin kertoa, että täällä teidän maakunnassa on palveluntuottajaverkosto, että ottakaa mukaan se siihen maakuntavalmisteluun. Mutta valitettavasti oli huomattava se tuossa syksyllä, että kaikissa maakunnissa ei ole otettu mukaan, mutta joissakin on hyvinkin otettu mukaan ja kuultavaksi ja näin. Mutta hyvin on niin kuin eri mitallista, mutta tämä on niin kuin työn alla toimialajärjestöissä yhdessä Suomen yrittäjän kanssa tämä vaikuttamistyö näihin maakuntavalmistelijoihin. Ja jos soteista tulee totta, niin se toki vahvistuu vielä enemmän, se yhteistyö. Joo, isoja valmisteluja ja muutoksia silläkin rintamalla on tapahtumassa samanaikaisesti. Olisiko vielä jotain, mitä haluaisitte kommentoida tai kysyä? Onko siellä Twitterin kautta mitään? Twitteri on hiljainen. Jos ei ole, niin meillä on varmaan sitten lounastauon aika. Teille, jotka olette siellä netin kautta, niin me palataan lähetykseen 12.45.